Nyt on nimittäin ehkä yksi sellaisista yleisimmistä liikkeistä, missä näen, että kapellimestari ei ole paikalla, eli liike ei mene ihan sinne perille ja puhutaan yhden käden kulmasoudusta. Me haluttais siellä, että toi leveä selkä ja se lavan läheltä tekisi reippaasti duunia, mutta aika monesti se menee tonne kyynärnivelestä, tulee turhan paljon liikettä ja se on silloin hauisjohtoinen se liike, eikä kuormattu kasvamaan sulla siitä sen enempää. Tai ainakaan kovin paljon. Katsotaan seuraavaksi, miten tuo homma niin tehdään kunnolla ja saat ensi kerralla hyvää selkäsaunaa aikaiseksi. Niin laaja kolmio, kämmen, sääri ja tukijalka. Lattialla oleva tukijalka polvesta pienessä koukussa. Pidät alaselän suorana, jolloin meillä on hyvä tuki keskivartalon kautta. Sekä se laaja kolmio takaisin siihen kulmasouduun. Ja sen jälkeen otetaan kuorma haltuun. Pidä rintakehä jo tässä vaiheessa tietyllä tavalla auki, vaikka lapa on liukuneena eteenpäin. Silloin meillä on tuki tuolta yläselän kautta sille tekemiselle. Se mitä haluan välttää on se, että se lapaluu ja olkapää droppaa tonne alas. Eli rintakehä kevyesti auki, saa olla kevyt venytys yläselässä ja sitten lähdetään periaatteessa vähän niin kuin olkapää johtamista, lapaa johtamista. Ja tänne. Ja yläasennossa pien pito, rauhallinen palautus. Ja loppuasento on sellainen, että täällä on rintakehä auki, jolloin mulla on hyvä paine tuolla leveässä selkälihaksessa, yläselällä ja lavan lähentäjillä. Herkästi liike on vähän tän näköinen. Vedetään vähän hauiksella ja yleisesti kyynärpää matkaa tonne tosi korkealle ja niin päin pois. Ryhdikäs asento, hyvä tuki, kiihtyvä veto, vähän kun vetää ruohonleikkuria käyntiin, pikku stoppi ja aina lopussa se rintakehä auki. Tosta ensi kerralla sulle hyvät ohjeet jatkoon ja takaan, että menee liike paremmin perille. Jos on jotain kysyttävää, niin laita viestiä tai tuu nykäiseen asti. Palataan.